Weiter. Au. Ainakin täällä oli kaksi. Joo, breachia sake. Mä en näe mitään, ei! Tää vittu, siellä on myös jetti. Launching smoke. Samas katso taakse. Varmaan se vittu ampui mua smoken läpi, se vittu pask ton seinän läpi. Down and out. Länttää. Spike planted. One enemy remaining. You pow pew pew. Misk misk. Ah, not the boom you hoped for. Not the boom you hoped for. Raise. You do not fear the chaos you inflict. I'm impressed. Thanks. Pitäisikö ottaa Marcelia vai Spectre? Ai. Apua. Are you okay? Never. No se. Smoke's down. Smoke's down. Need it. Find you. Mark one. Molly. Bring them down. They're blind to fear. They're gonna find a gap. Trying to hide. Bring them down. Enemy. Oi, vittu, se tulee. One enemy remaining. Spike down, attacker spawn. Se oli äsken siellä aalla. Take a break, guys. Take a break, guys. Damn right we crushed it. Even as I was saying it. When Jet says it, you know what, forget it. Onks primin ääni näytel Vic Vic Nogna? Mikä? Mitä? Kuulostaa ihan siltä. Olin Big Dick Nokka. Nokna. Kuka? Launching smoke! Mitä vittua? 130 jetti, mä luulen, ehti kuolla. Ei vitun. Sori, mun muka. Miks meillä ei ole rahaa? Mä oon kuollut koko ajan. Kaikki muutkin on tullut. Mä oon kuollut kierros. Drink some water, reload your mags, and let's get back out there. My health's not ready. Mä en ole äsken rahaa, koska mä seivasin. Tai siis äsken mulla ei ollut asetta, koska mä seivasin. Now I have. Ai toi meni tonne. Mihinkään mä sitten menen? Go, go, go! I'll silence their breach. Launching smoke! Vittu, niillekin on brimmi. Joo, midis kuuluu vähän. Missä Joru?
täällä, mutta en mä tiedäksä enää. No spike on ainakin midis. Onks näitä hyviä aseita? Vittu ei. Miten näilläkään ei oo hyviä aseita? Nabasu. Nabasu. Koska ne ei oo kuollut, vaan säästä ne aseet. Onks joku ase? Sillä on Marshall. Onko? Kuka haluu mun hieno spektren? Kill them before they kill us. Ei kiitos, kun mulla on Phantom. Okay, mä heitän tän... Mä heitän tän tos... Ei, mä main. Tällaiset jalanjäljet. Nääkö? Joo, silloin kun se juoksee tolleen. Siinä on tollaset siniset jalanjäljet. Joo. Näin niitä itse. Midis kuuluu ääni. Voi vittu, toi missas toi vitu robotin. Miten toi on mahdollista, missas toi robotti? Ei persä se meitä. Niillä on oppi. Oho, no näköjää. Voi paska. Kaikki lähti pussiaan, kaikki kuoli. Ei olisi pitänyt mennä sinne. Yllättäen. No, mä yritin ulttaa. Enemy remaining. Vähennä oli molemmat tuota. Okei. Niin, blindasko ne itse itsensä? Blindas ainakin mut. Mun mielestä oli Keko, joka blindas ne. Keko, auta minua! The nightmare is becoming real. Ne ei se voinut selviä tosta, kun meillä eristä tuli. Pitäisikö munkin ostaa obi? Massa kertulle, en mäkin saa mä sein. This ain't what they signed up for. Hyvä vandali. Piu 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 piu. Smoke's down. Oho. Vähän eri paikkaa. Midis kuuluu äänite spawnin suunnassa. Enemy, attacker spawn. Take hold. Gotcha. One enemy remaining. Mitä vittua silloin se eri? Miten ne oli vieläkin te spawnis? Ok. Ne oli vielä tossa mä tapoin yhden tyypin te spawnis. Siellä oli kaksi tyyppiä spawnis. What the heck? Nolota. Need equipment. Oh, well done. Need equipment. Thanks. Voiko kiihire laittaa smoket? Launching smoke. Mitäs pitäisi olla nightmareja? Kolme A. Eikö se? Here we go again. Oi, tossa oli yks. Ei oo enää. Nice. Spike down. Oh, yeah. Mä löysin Jorun. Mä laittamas vitu moliin.
Scotland. Nyt riittää. Sillä on oppi. Ei kannata mennä hitaasti, se ampui jo sun jutun, mitä sä heitit sinne. Tälle ei kyykyssä, sille et se ehtii nähdä mahdollisimman monta reimiä. So. Tonne vai? Mikä tuo ulti on? Se menee siellä reikäulottuvuudessa. Ah. Se repii. 10 seconds left. Reikäulottuvuudessa. Niin, voiko se ottaa tuon spikein tuossa reikäulottuvuudessa? Ei, nähtävästi. Loppi. Voiko se ottaa topi? Se pingas sen, mutta se ei sota sitä. No ok. Mä en ainakaan osta tolle mitään aseita. Ei halua. Ei tarvi. Mulla on 7 000, 800 meroa. Laita sitä itelle sanat. Sä voit kuitenkin pitää siellä. Voi kohta enää mitään rahaa. Mä kuolin viimeksi yhdessä millisekunnissa. Tai oikein oppaa ihan mitään. No en mä tiedä, onks Primi mikään. Launching smoke! Antas tää. Pushas tänne, sel. Oho, vittu. Ai, miten se tiesi, että tuli kaks? Onko se tää vittu takasuora miljoona? No ei kannata, meidän tulee hitaasti. No, me ei vaan. Se tuli kaks oppii. Se ei pussaa sua silloin, Marcel. Se odottaa, että sä tuut siihen. Ei ala lammu! Jep. Miks sä olet myös... Okay. Se ei pussaa sua silloin, Marcel. Voit lähteä vaan karkuun meekin. Voit lataa vaikka nyt. Spike planted. Voit ottaa puukkoa esille. Jos sä lähdet tonne. Eikö nyt voit ottaa asetta siis esille? Se ei ole mikään kiire minnekään. Meet vaan sinne heveen, niin... No okei, okay, meet tänne. Tää ei tiedä, ok. Pum. Ingatka! Don't get stabbed! Bad way to go! Voitko requestaa tuolta asetta? Miten me saadaan molemmat aseet? No voidaan sosta. Jep. Katsotaan. The equipment. Thanks. Sitä on ymmärtää ostaa sulle. Their fears betrayed them. Aha, kuka ei ole alla? Jotta tulikin B-nä sanomatta mitään. Täällä oli joku... Joru. Vandal täällä, missä Jorun kuoli. Gossi gossi. Voisi ulttaa ton reissi. Mitä tapahtuu? Käytin mukaan. Jep. Mä käytin ihan väärää suuntaa vissiin.
No kun se meni pois tieltä. Meni piiloon. Mut sitten mun kädet palo. Neonin kädet palo. Älä ammu seiniä. Vai tornipöllö? Smoke's down. Au, mulla on 18 HP. Mitä se oli? Mä tapoin sen. Okei. Tuo sun perään. Spike down. Mä kuolin tohon taabiliteen. Luulin, että mä olin sen ulkopuolella. Ai pers. No, joo, siis. Oh no! Open up the sky! Mitä sä teet, Ruusu? Okei, sä sait sen hengiltä. No mä kuolin ihan, että... Et ota skinejä, meet vaan, katot oikealle. Ei siinä vaan siihen aukkoon. Se lähti sinne saitille. Jos siellä. Se on sun oikealla. Mä en sit oikein voinut sanoaks kuolee, kun se laittaisi mennä tolleen. Mm. Ok, kaikki saa sitä, mä menen. Mä menen laittaa tän alle. Sniip, sniip. Snapu, sniipu, sniip. Sniipu, snapu, snappi. Snipu, snappi. Jotkut sanoo. I'll show them. Lintikka jo. Snipu, snappi. Snappi, snappi. Smoke's down. Multiple enemies here. Vittu, tosta meni joku. Ota vasemmalle, kun meet siitä. Ole hyvä. Ai, sä sinne menet? Last player standing. Se on tosi pitkä se suora. Mä en suosittele, että sä otat tätä fightia. No. Ja sitten. No sit mene takaisin, et ainakaan mene tämmöseen kohtaan. Ota toi mun oppi. Sit, no tai sit jos sä haluat lähteä pushaa tonne, niin voit mennä myöskin. Tää on nimittäin toka viimeinen roundi. Vaikka sinne suoralle. Eiku, jät vaan tähän. Katot vaan sinne. Katot vaan sinne. Älä liiku kun ammut, niin sit sä tapat sen, jos sä osut sen. Ehkä vasemmalle. Siirtä. Tarjoa sun päähän, sä voit myöskin laskea sitä vähän. Last round in the half. Half time. Don't save a thing. Anyone feeling generous? Ruusu, otaks sä edes? Mitä? No, haluuks sä asen? Joo. Niin, et vasta thanks. Brim. Brimstone. Launching smoke. Sit still. Jätti kuollut, sillä oli oppi. You will not kill my allies. Se reissas. Jätti. Ai. No mä tapoin sakea ja Brimmi. Hyvä. Se jätti on siellä. One enemy remaining. Joo, mutta sillä on oppi. Spike down A. Jep.
Ok. Mistäkään se tulee? Tuskin niitä sopis. Vittu se menee saa spammis. Mä muistan sen jetty, joka oli alas, mutta ei ollutkaan. Ei päässyt sinne. Otti vielä Faldamakea, ei ottanutkaan. Loppu kohta aika. Tää on viimeinen roundi. Se ei vaan roundilla meillä. Ei voi se vaan mitään. Jep, voi. Mm-hmm. Nyt lähtee vaan metsästä tästä. Switching sides. Blind them to strike. Minne me ollaan menossa? Voittoon. Menkää tässä siellä lähimaan. Okay, bye bye. Let's go tähänkin. Okay. I suggest we keep winning. Let's rush. Let's rush. Smoke's down. Cover going back. Where are you? Mikä tää? Tää? Nertti kusuttaa meitä niitten kohunnan yppäätaloon siihen. Suoraan. Se maini. Aha. Ei vittu, miksi mä en osu? Varo jetti tulee sun takaa. Ai, sä olitkin jo kuollut. Never mind. Last player standing. Harmoinen riiteikka sitä vittu yhdellä kuolemalla. Sometimes it be like that. Joo, vähän heikko pito meiltä. Because we're the best. Yep. Don't any of you forget that. Same, same. Me ei ole yhtä ottaa niitä aseita, me voin laittaa teidän smokit. Watch and learn. Launching smoke. Oho. Mitä vittu, miten toi muka voi ehtii ampua noin nopee? Vittu stingeri! Vittu breach, joka ostaa vittu stingerin. Meitä ne ole. Me en vaan. Tai mä en tappaa tän jeti. Mä en tiedä voitaks mä sitä välttämättä mun stinger, paska stingerille. Hei, se juoksi niin vitun kovaa! Jep. Se lopetti vittu saatana juoksen. Mä ajattelin, että se tulee sieltä hiljaa, mutta ei tullutkaan. Joka paikasta. Sleep. Mitä? Mulla oli toi paska kädes. Pykäle kädes valmiina. Varmaan ne oikeesti osti stingerit. Tää kusipäitä. Aua.
Okei, ehkä mäkin ostan vastaan Spectren. Ostaa kaikilla kanssa Spectret. Mä ostan Phantomin. Ai ei, oho, mä voin sanoa B. B. En tiedä. I don't know. Smoke's down. Joo, niillä on CL pari Marshallia, kun B:llä on Sage. Tuonne ylös. Ei persereitä, come on. Take it out. Got one. Юр, минус 60 по тобой. Под балконом. Я виду потабой. Я виду потабой. Я бы ты. Ого. Ruusu meni se juoksessa selvi. One enemy remaining. Painoi vengas Windows nappulaa. Tää on myöhäs tää saitin. Tää oli defusomassa. Tää on tuli tuolta. Tää tuli tuolta toiset puolta. Remember, bullets hurt. Sitä kekäs sol... Nähästi. Miu, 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 miu. Mihin mennään? Ja mä olis pokea ton midiä sen. Ei meidän tarvitse mennä mihinkään noista. Mä olen mennä aatossa oltu. Tää on nyt jolla menossa sitten B. No, voi muna. Nightmare, take them! Who's next? Missä vittuu toi Breach mukaan? Mä oon tehny sen ikinä vielä. Ai vittu, se tuli mun oikealta. No. Remember to talk to each other out there. If we communicate, anyone we win. Feeling generous? Auki koopi. Mä voin ottaa sun Phantomia saltopi. Mä otan opi. Ai vittu, mä en tuon midi kuitenkin tota. Mä se smokettele aalle. Mihin mennään? Mennään aalle. Launching smoke. Ai mä en pysty smokeet tonne heaveniin. Ellei mä tuu tänne vähän... Noin. Smoke's down. Oi vittu, mä jäin seinään kiinni. Se on okei. Ne on kadonnut. Oletko nyt sitten plänttää, että... Tee tohon jumiin, sä voit... Noin, no, ihan mitä... Ai! Toisaalta voit pysyä siinä vaan. Se on se... Voi vittu! Mä voin ulttaa kohta sinne pointille. Sanokaa vaan, mä en varmaan kuule täältä niitä ääniä. Sanokaa vaan, milloin mä ulttaan.
defusoinnit. What the? Ja mä uppasin. Last player standing. Mun on pieni. Hi, fight's not over, you know. Oho, mä oon vaikuttu. Oli aina. Mä voin nostaa hintari. Anyone feeling generous? Se kyllä. Thank you. Se kyllä. Sheikka kulli. What? Se kyllä. Sheikka kyllä. Luka luka. Quick trigger. Hei, mä voin ulttaa. Hyvä. Oho, sit mäkin ehkä smoukkaan vähän väärää paikkoihin. Smoke's down. Puu. 132 tämä ajoruu. Ei oo mikään. Ai perse, se oli tuolla ylhäällä. Spike toi down A. Uskia. Enemy down. Mitä vittua? Mä luulen, että mä porasin sen. Ai mä porasin vittu saakeen. Mä porasin jeti, kun mä näin sieltä oppiaseen. Ei ihan. Tää rehtiikse. Tää. Nää, tässä tehtiin. Joo, se sehtiin. Okay. Tämä hyökkäys on ollut aika solid. Kuvaa voittaa putkeen. Nyt mä saan asettaa tässä beggar. Mihin täältä mennä? Okei, okay, tää halusi olla siis siellä. Niin mä olisin tuossa mokessa. Meidän tästä beast. You know what to do. Launching smoke. Oh, siellä on joku opinka ainakin. Ok, vittu. Ai vittu, sillä on Phantom, sun mun pää. Prepare for hellfire. Last player standing. Spike down. C. Scanat. They want to dance? Nyt on vähän vähissä tää köyhää porukka. Just mietin, että mitäs. Mä ostin vaan tämmösen leikkiaseen. Leikkiaseen. Mä joudun tuon vähän eteen tämmösen smokeaseen tavariin. No vähän on hernepyssyn näkönen. Smoke's down! Vittuu! Näin tässä varmistuu ainakin yksi. Breachi tuli sieltä suunnasta. Vittu mua, niin vitu monta kulmaa. Enemies A!
see ya. Miten vittu sä ei mukaan nähnyt sitä jorua ennen kuin se tuli tänne? Siinä nurkan takana. Ja sit näet tohon ovella. Ei. En ois pitänyt piikkaa. Ai me voitettiin tää. Nyt sä nähtäisit pelas tarpeeksi aikaa. Match point. They look tired. En löytänyt missä se nappi on mikä... I can't believe that. Match point! Pystyy heittää asetta. Tänne, jos yrittää heittää tuonne puskaa aseen, niin se ei mene sinne. Minne puskaa? Tänne. Mihin puskaa? Tänne. Tänne. Älä tee sitä! Launching smoke! Cover going out. Shadows traveling. I'll find you. Get him. Blinding. Life is true. Who's next? Joo, tulee meidän niskaan. Kiitti Ruusu, kun autoit. Mä en tiedä, mihin sä meet. No, mitä sä siinä seisot? Nice, nice. Mä yritin katsoa tonne, että jos sieltä, sieltä tulee joku. One enemy remaining. I have the spike. Mä oon spawnis. Mit. Mikä tänne? Tää katto garagea, Ruusu. Mikä se on täällä? Ok. Se mitä sä sun pitää, mitä mä oon sanonut, että sä katot aina. Ah niin se. Joo. Mistä mä pääsen sinne tätä kautta? Mistä yhään? Vittu, mitä paskaa, kukaan ei nähnyt. Tää hyppäsi. Kuulteks sä ääniä siellä? Se saattaa tulla aalta. Koska se on ihan vitu tyhjä. Ei se voi seivaa kun... Aa, kysyy. Tää on videokierros. Ruusu, garage on se mitä sä pidät tossa alussa, kun sä meet sinne. Mitä sä pidit silloin kun... En mä tiedä mistä voisin päästä. Tää spawnia tänne. Tästä sä meet muutenkin. Okei. Sen kautta. Oho. Aika flashy toi se juttu. Jep, se on se mikä maksaa 4 €. Okei, okay, mä käyn hakemaan vähän ruokaa. Onks me ei uunipaikalla? Jep, sen... Olen.